Mikä okay. siellä satulahuoneessa on? Paitse on kansamme seikä. Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tosiaankin me reagoidaan mun poistettuihin videoihin. Nämä videot on joskus siis ollut YouTubessa, mutta sitten mä oon jostakin syystä poistanut ne. Joten tänään me katsotaan niitä. Mä löysin myös kansion vuodelta 2017. Me kuvattiin mun kaverin Jennan kanssa jotain lyhyt elokuvaa. Mä muistan sen lyhyt elokuvan Halloweenina, mutta me ei ikinä julkaistu sitä. Se video ei ole siis koskaan päätynyt YouTubeen, mutta mä löysin niitä vanhoja pätkiä siitä, niin katsotaan sekin. Mut vielä ennen kuin aloitetaan, niin tosiaankin huomenna lauantaina Tampereen lemmikkimessuilla on mulla meet and greet kello 11.15 ja sitä ennen mä pidän jonkinnäköisen pienen puheen. Eli jos kiinnostaa, niin huomenna Tampereen lemmikkimessuilla mulla on aamupäivällä meet and greet. Ja se meet and greet jatkuu 11.2 asti. Mä pahoittelen, jos tää mun tietokone alkaa jossain kohtaa huutamaan. Mun pitäisi tehdä tähän joku päivitys, mutta nyt mä en kerkeä, kun mä kuvaan. Okei, ketkä muistaa Poneista hevosiin lyhyt elokuvan. Tässä on seuraavaksi vissiin poistettuja kohtauksia siitä lyhyt elokuvasta, joten katsotaan. Puhelin on niin. Selkeästi puhelimen on mennyt. Ihan tätä puhelinta. Joku joskus on kysynyt multa, että meneekö sulla ikinä hermo, kun sä kuvaat Stace-videoita? Niin joo, on mennyt selkeästi. Mä pelästyin tota. Miksi mun piti huutaa noin kuvaa? Hienosti se hyppää. Älä nyt venny enää, se meni hyvin. Vähän hitaasti ehkä. Mutta se oli ihan hyvä. Nyt älä raivoa enempää. Ihan chillisti. Mihin me tarvitsemme? Mä tarvitsen lamppu. Osta Jenna. Kasisko, sun kätestä tulee tälleen. Tai... Mörö! Mä tulet sieltä silleen. Mörö! Mörö, mä oon perus. Mihin siihen sä menisit? Mä oon jonnekin spileistöön toimista. Sä oot silleen, moi mä silleen, tein lamppu. No silleen, what? Ja yhteensä. Joo, moro. Joku runnipakki, kun se. Tämä on just runnipäkki. Se on tyyliin vähän alle 2 metriä, niin mennään se sinne. Kato! Moro! No niin, Candy. Nyt hiljaa, Jenna. Okei, okay, Candy. Siis hyvä, kun tuossa Jenna yritti selittää mulle jotain jostain, että mä menisin johonkin Ronnie Backin kaa. Ja sitten Jenna yrittää selittää mulle sinne maa vaan silleen, mörö! Niin kuin hienosti Venny, sä kuuntelet sun kaveria. Nyt menen ilmoittautumaan ja nyt vaan peukut pystyyn, että me päästäis, koska me oltais ihan superhyvä pari. Oho. Mä oon just sanomassa, tosi hieno ylitys! Voi on sille hyvä. Ne donna. Äänet on niin tommosia. Ääni on niin muuttunut. Hienosti! Hieno donna. Nyt sitä mennään. O kiltisti, Arembra. Pohkeet kiinni! Au, älä huu. Se pitää olla oikeesti irti täältä. Se pitää sinne. Mä voin yrittää jotain. Jenna on tuolla takana. Mä tungesin sen kiinni. Kokeillaan millainen sit tulee. Ei se irto, jos sä laitat sen kiinni. Jenna näyttää nyt miten. Katsotaan millainen sit menee. Tulee. Mä näytän. No, niin. Millainen sit tulee nyt, Jenna? Pohkeet kiinni! Hieno Jenna! Au! Keskellä estettä. Just kiinni. Kyllä meni. Hyvä Jenna. Miks mä nauran tulee? Ah, sen pitää olla jotenkin näin täällä. Okei. Okay. Eiks mä pitäis silleen pysäyttää se silleen hetkeksi? Ja silleen tää estää yli, eikö silleen? Tätä ei saada kuvattua hienosti. Ei, silleen, ei saakaan. Sun pitää olla noin. Noniin. Ei se irtoa! Kauhean rakea, mitä hitsiä. Toi olisi ollut hyvä, mutta se tippui esteen.
Siis miksi mä rakeen noin paljon? Mä oon ihan kauhean raivona. Joo. No mutta hei. Sleisien kuvaaminen ei oo aina helppoa. Joskus menee hermot. Ja niille voi nauraa sitten jälkikäteen. Tää seuraava video on luultavasti ainakin näyttää siltä, että tää on se Halloween-video, mitä mä en sit ikinä julkaissut. Eli tää ei edes oo ollut YouTubessa ikinä. Katsotaan millainen tämä Halloween lyhyt elokuva on. Onkohan tässä koko? Mun mielestä me ei ikinä kuvattu siis koko lyhäre. Me kuvattiin tyliin vaan alku, niin sitten me ei ikinä kuvattu sitä loppuun. Mutta katsotaan. Eikö tässä ei ole mitään musiikkia sitten yhtäkkiä? Mä en näe mitään. Mietä olisi hiljaa. Vitsi, mä en nähnyt tossa. Okei, okay, tässä nyt vähän valoa. Hei! Au! Miksi sun pitää jankata tota samaa kohtaa siitä? Miksi mä jankaan tota samaa? Koska tää niinku... Aha. Semmosta. No niin, alkaisiko tää lyhäri nyt sitten? Onks mun ääni tarpeeksi kovalla? On. Kuule. No niin. Mä en tiedä, missä mä muuten käytin silloin, jos mä kuvasin YouTube-videon. Nyt on filtteri. Tässäkin on joku ihme filtteri. Mikä sul oikein kesti? Mä oon odottanut tää varmaan 20 minuuttia, että sä tuut tekee munkaan näitä ilmaa. Joo, sori. Ulkona on hirveä Siiri. Tuuli, niin pyöräileminen oli varaskasta. Varaskasta. Vihdoinkin sä tulit. Me ehdin jo antaa oreille heinät. Roolit vaihtu. Joo, sori. Ulkona on hirveä tuuli, niin pyöräileminen oli tosi raskasta. Me menen jo laittaa noit valmiiksi noit ruokia, niin... Tästä tosiaankin mä kuvaan Jennankaan. Eli Jenna on se sama tyyppi, joka ääninäyttelee Jormaa ja Missis Isistä. Niin tää on kuvattu Jennan kanssa. Jenna nyt puhuu tätä. Jenna puhuu niinku se on toi Elina. Jatka vaan! Voinko sä mennä laittaa Sissille? Lopeta tuon rypisteen! Voinko mennä antaa Ruusalle ja Sissille heinät, niin mä menen laittaa noita ruokia? Juu, kyllä se käy. Nyt sit kuulet hirveet ääniä. Iina! Missä sä oot? Kuuliks sä ton äänen? Iina! Kuulin! Mä oon täällä rehuhuoneessa ja ne ei kuulu täältä. Onks tuo Iina? Tuu tänne. Wow. Siis miksi Elinan nimi on ollut Iina? Ei mitään muistikuvaa, että se on joskus ollut Iina. Ihan niinku se ääni olisi kuulunut satulahuoneesta. Mennään kattoo. Mikä okay. Siellä satulahuoneessa on? Aitse! Kaks, kolme. Mitä hitsitä? Oot sille, hei, oot sille. Eikö sille? Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Mitä sille? Sille. N. Y, T, nyt. Mitä hitsiä täällä on tapahtunut? Mitä hitsiä täällä on tapahtunut? Ei se ollutkaan vissiin hyvä kohta. Ei kerrota Annille. Siivotaan nyt. Miksi tätä kertois Annille? Täällä on hiakkaa täällä käytävällä. Vaikka mä just lakasin. Joku on kävellyt siellä tallissa. Näet vähän tyhmältä. Nyt silleen... Aave. Täällä ei näy enää mitään jälkiä, koska hiekka loppuu hiekkaan. Me vaan. Mikä toi hirnuna oli? Mä en kokeile sitä sun tapaas hetki päästä. Tässä on joku pilkki.
pitää koko aika laulaa jotain. Taas tää biisi. Tuleeks tästä semmonen... Se alko alusta. Mä voin sanoa, että tota enempää videomateriaalia ei varmaan oo. Mut miks mun pitää tehdä tommosia ääniefektejä, kun mä kuvaan? Miks mun pitää laulaa jotain kirkkobiisejä? Jenna on varmaan ollut silleen, Venny, mitä sä teet? Oikeasti. Nyt tässä pitäisi olla video Vilman aamurutiini. Ja YouTubessahan on julkisena Vilman iltarutiinivideo, mutta tämän aamurutiinivideon mä oon jostakin syystä ottanut pois. Joten katsotaan, että löydettäisikö mä syy siihen, että miksi mä oon niin kun, ottanut tän YouTubesta pois. Että niin mikä tässä videossa on. Mä muistan ton korpin. Mun mielestä toi oli niin cool efekti. Tuollainen rääkyvä korppi. Mikä tuo on? Mitä hitsiä? Fun fact. Toi lika, mitä sillä oli käsissä. Ja mä olin silleen, mitä tämä on? Mä vitsi laitoin sen siihen tahallani. Mä laitoin sen siihen ihan tahallani, koska mun mielestä oli hauska. Joo. Tosi moi hauska. Kaikki. Tänään mä kuvaan teille 700 tilaajan spesiaalivideon. Ja kuule. Me ollaan tässä todellaisten kanssa oikeesti ihmetelty, että miten me niinku voidaan saada 700 tilaajaa, kun 600 tilaajan spesiaalivideosta on vasta joku pari viikkoa. Aa niin, se iltarutin oli 600 tilaajan spesiaali. Oikeesti. Tää on aika hieno juttu. Wow. Okei, joo. No mut tosiaan 700 tilaajan kunniaksi mä teen teille mun aamurutiinivideon. Miettikää, ja mulla on joskus ollut 700 tilaajaa. Viime viikolla koulu, joten miten mä oon päässyt tähän pisteeseen? Outoa. Koska en mä nyt ehkä ihan viitti lintsata koulusta. Vai viittinkö? Okei, joo. Mennään vaan suoraan tohon videoon. Toivottavasti tykkäätte ja muistakaa... Mitä nää efektit on? Pistää peukut ylös, jos tykkäätte. Ja kiitos vielä 1700 tilaajasta, koska se on ihan uskomattoman iso määrä, ainakin mun mielestä. Ja mä muistan, kun mä olin niin innoissani. Elikkä mun aamu alkaa sillä, että mä herään jossain 6 aikoihin ulkoiluttamaan koiria. Ja normaalisti mä herään lomalla ulkoiluttamaan koiria jossain 7 aikoihin, mut nyt on koulu, niin pitää herätä vähän aikaisemmin. Kuka herää lomalla 7:00? Kuka? Mä en ainakaan. Sitten mä tietenkin nousen ja haen mun reppuni, koska kouluun on pakko mennä. Elikäs mä oon pakannut mun reppuni jo illalla, joten nyt mä enää vaan nostan sen selkään ja lähden alakertaan. Ekaks mä tietenkin vielä vaihdan kouluvaatteet, etten mä kyllä kouluvaatteet. Mene kouluun. Eli samat vaatteet, sitten kun pääsen tuohon yläkertaan, niin mä huudan vaan papin mun mukaan ja sinne lähdetään lenkille, koska äiti nukkuu aina tälleen, kun sen ei tarvi mennä aamutalliin, niin se yleensä nukkuu sitten vähän pidempään kuin minä. Hyi, olis mun vähän likaset kiinni. Joo, ja papi on aina tosi innoissaan, kun se pääsee ulos, koska... Se tykkää ulkoilla tosi paljon. Sitten kun pääsen lenkille sisään, niin papi juoksee yläkertaan syömään sen aamuruokia. Ja mä suuntaankin sitten syömään aamupalaa. Mulla on vieläkin toi leipä. Murat on oikeesti ihan sika hyviä. Noi muratkin, mulla on edelleen noi ruuat. Sitten kun mä olin syönyt, niin mä vaan vein mun astiat pois ja sitten mä menin pesemään hampaat vessaan. Pau. Sitten kun mä olin pessyt hampaat, niin mä kapusin yläkertaan vaan katsomaan telkkaria vielä hetkeksi aikaa, koska koulu alkaa niin, vasta niin kuin puolen tunnin päästä. Mut sit mä myin sen, koska sit mä ostin ton uuden, mikä oli vähän niinku aidomman näköinen. Toi oli tommonen pahvinen tai tommonen. Ja sit kun kello oli sen verran, että mun piti lähteä kouluun, niin sit mä vaan sanoin mun äidille moikat. Ja sit mä lähdin kouluun ja ensin mä kävin tallin kautta moikkaamassa Lilliä. Ja jos joku ei vielä tiennyt, niin Lilli siis on tosiaan siis mä muistan ton punaisen pahvitallin, kun mä spreimaalasin niin sitä. Niin sitä menin sitten moikkaamaan. Ois mun mummin luona spreimaalasin sen, ja sit mä maalasin noin valkoiset
En mä nyt ehkä ihan viitti lintsata koulusta. He, he. Vai viittinkö? Okay. Seuraavaksi tässä on joku, en tiedä mikä video, tossa on Emmi tossa Fatserin selässä. Mut siis mikä tää talli on? Siis miksi toi näyttää ihan sikka hienolta? Miksi mä en muista? Siis mulla ei ole mitään muistikuvaa tämmöisestä tallista. Okei, katsotaan näkyisikö sitä vähän paremmin. Moi kaikille! Mä teen teille nyt uuden esittelyvideon tästä mun selästallista. Esittelyvideo taas. Mä kuvasin oikeasti aina esittelyvideoita. Tää on siis tää 2016 esittelyvideo. Aivan uusi 2016. Video. Ja mä en ole varma, teiks mä sen yhden tai ne pari esittelyvideoa sinne YouTubeen tässä 2016 puolella. Mutta tää on siis pari esittelyä tullut video. Jo niinku ja tätä ennen. Joo. Ja siis mä esittelen tässä nyt tän mun koko sleistallin. Näytän joo, tallia paremmin. Siis muun muassa ponitalli, setistalli, tamvartalli, päätalli, pikkutalli, pesopaikka, tarhat, rehuvarasto, kaksi kenttää, maneesia, sellaista. Ja aloitetaan vaikka ekaksi tästä pääväliköstä. Elikkäs päävälikkö. Tässä on siis kolme tallia tässä. Toi on ihan sika. Ja siis tässä on tää päätalli. Mikä toi on? Tuollainen iso pahvitalli. Tullaan tänne. Viisi, toi on ihan sika hieno. Miks? Mulla ei ole mitään muistikuvaa nyt. Elikkäs tässä on aika ilmoitustaulu. Mä muistan vaan sen puisen iso päätallin. Siinä on hoitsulista. Mä vähän muistan tuommoista pahvista. Tuttumislukean, että ole aina iloinen. Ole aina iloinen. On. Yritetään. Tässä kävelee. Ei ole niin helposti sanottu kuin tehty. Fatserilla. Fatser on Dartmoorin. Ei ole niin helposti tehty kuin sanottu. Eiku. Sitten on settistalli. Miten se sanonta menee? Siellä on Rambo. Ihana. Sitten tässä on Candyn karsina. Ihana talli! Oikeesti nyt, jos haluatte rakentaa jonkun tallin, niin tehkää tommonen. Tuo on ihan sika hieno. Onkohan tässä? Siis ton ponitalli mä muistan, tän puisen ponitalli, mutta noit pahvitalli mä en muistanut yhtään. Mut nää puutallit mä muistan. Taas kun mä laulan. Mikä biisi tää on? Tai mä en pääse sinne. Mä tiedän, mikä tän biisin nimi on? Älä herätä mun unesta. No joo, kun tässä pätkässä loppuisi se vitsin laulu. Yes. Kai mä varmaan ajattelen, että pistän tähän päälle jotain musiikkia. Koska kärpäseltä. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti piditte tästä videosta ja toivottavasti nähdään huomenna siellä Tampereen lemmikkimessuilla. Mutta jos ei, niin sitten nähdään ensi viikolla uuden videon parissa. Moikka!